Moi! Kurkkaillaan YSR-rohherin tilaus. Tein tämän lähinnä sen takia, kun halusin kokeilla uutuuksia. Ja lisäksi sillä olisi ystävänpäivä. Tarjous oli ensimmäisenä ostoskoriin lisätty tuote tuli ilmaiseksi. Ja se oli koodilla LOVE17 ja on varmaan vielä tämänkin päivän voimassa, ainakin luulisin. Ja itse tilasin ilmaislahjana tämän Mandarin Lemon Cedar, eli mandarin sitruna setri eudetuoliten. Tämä normaali hinta on 9,90 tai 100 milliä, joten ei ole mikään kovin kallis ainakaan omasta mielestäni tähän määrään nähden. Mutta harmi vaan, että näistä ei ole tietääkseni tai löytänyt ainakaan pienempiä pulloja, eli on pakko ottaa tämä 100 millin. Ja tuota suihkautinkin jo, se tuli aika reippaasti tuosta, kun yhden kerran suihkautti, ainoa ehkä miinuspuoli, voisi olla vähän vähemmän. Sitten muut on niitä, mitä tilasin. Eli tämä oli 2-in-1 Cleanser and Exfoliator. Ja tämä vaikuttaa hyvin samantyylliseltä kuin mitä Garnierilla on se 3-in-1. Mutta tässä on puhdistus ja kuorinta-aine. Kun siinä Garnierissa on lisänä vielä kolmantena se naamio. Ja tässä on aloe veran hedelmänlihaa ja salisyylihappoa. Ja tätä voi käyttää aamuin illoin ja tarkoitettu rasvoittuvalle ongelmaiholle. Ihan mielenkiinnolla tämän testiin. Itse asiassa kohta tämä pääseekin, sillä se Garnier vetelee viimeisiään. Sitten Yvesille tuli uusia tuoksusarjoja. Olikohan ainakin 3. Ja nappasin 2 mielenkiintoisesta suihkukeelit. Eli tämä mandariinin ja setrin tuoksun. Muistaakseni tuo Cedarwood on setri. Kyllä. Tämmöisen. Ja sitten vielä se toinen oli tämä Lotus Flower Sage. Eli tämä oli lotuskukka ja salvia. Tämä on kivan pinkki ja näin näköjään käypi myös ihan kylpyynkin. Sitten testiin Yvesin kuorinta-aine käsille. Sekä kasvosuihke. Tämä on rauhoittava. Tämä kuuluu siihen Sensitive Vegetal-sarjaan. Ja on sitä Fairy Grape-kasvosuihketta yhden pullon käyttänyt. Se oli muistaakseni viilentävä, mutta siitä en oikein tykännyt. Ja tämä väittää olevansa tuoksuton, alkoholiton, mineraaliöljyvapaa, parabeeniton. Mutta saa nähdä, millä on kokoon 150 milliä. Mutta tämän otan vasta sitten käyttöön, kun tuo avon loppuu. Eli hetken aikaa vielä menee. Sitten kylpykuutioita. Olive Petit Grain. Oletan, että on joku olivijutska. Onkohan tälle suomenkielistä? Muistaakseni siellä luki joku olivi siellä sivulla, mutta tämmöinen. Ja sitten toinen kylpykuutio on Lavandin Blackberry. Ja tää on varmaan laventeli tai joku. No en tiedä. Ja sitten vielä tämmöinen Radiant Lip Crayon. Ja tää on ihan tämmöinen kirkas, mistä jää tuommoista hilettä. Peitän tuon valon tuolta, jos vähän näkyisi, tai sitten ei. Tuossa ehkä hieman näkyy, eli se on tuossa kohti. Näkyy tuommoista hohdetta. Tää on varmaan tää kirkkaalla pohjalla, missä on sitten tuota hohdetta, mitään väriä tästä ei nimittäin tule. Mutta kun nuo kimalteet.
Ja sitten oli tilaajalahjana toisena, kun tilasi yli 35 eurolla, muistaakseni, niin sai tämmöisen hyvin lompakkotyylisen kotelon. Ja täältä löytyy 4 kappaletta mekkisiveltimiä. Ja näillä on omat paikatkin. Siis on väliseinämä. Ja täältä löytyy sitten vielä toiselle 2. Ja mukana tuli sitten vielä ohjeita, että mitä nämä siveltimet on. Menin edelleen. Mutta semmoisia ostoksia Yvesiltä. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!